Eikö mä sitten maininnut asiasta? Et. No, onko se jokin ongelma? Ei mulle ole, mutta Sallalle on. Eikä se ole käynyt haukkumassa sua. Mä oon todella pahoillani. Mut Salla luulee, että mä juoksen Jarkon perässä. Et sä sit juokse. No, mähän kerron, että mun poikani Miro opiskelee ulkomailla. Niin? No, Jarkko on Miron isä. Ja mä ajattelin, että Miro lomiakin ajatellen on kaikille helpompaa, että mä asutaan lähekkäin. Erosta huolimatta. No mekin ajateltiin Amin kanssa, kun erottiin. No niin, sitten sä varmaan ymmärrät. Heippa Salla. Haiseeks täällä vähän palanen kärry? Ainakin tekopyhyydelle mua on ilmassa. Oi Salla, sä oot niin hauska. Mutta mä voin vannoa, että toi sun huumori ei kauan Jarkkoon pure. Ja mä voin vannoa, että toi sun temppus ei tepsi. Mikä temppu? No se, että sä muutit tänne mukaan Miron takia. Oi Salla. Kyllä sun vaan täytyy hyväksyä se, että mulla ja Jarkolla on yhteinen lapsi. Ja se yhdistää meitä aina ja ikuisesti. Ai, katos vaan. Jarkko käyttää vieläkin tätä mun antamaa joululahjaa. Muista sitten, että et silitä sitä liian kuumalla. Varovasti, ettei Jarkolle vaan tuu paha mieli. Miro. Terveisiä Englannista. Mitä sä täällä teet? Sun on pitäisi olla koulussa. Ensin pihalle. Mitä sä oot oikein tehnyt? Mitä sä oot tehnyt? Tai jättänyt tekemättä? Mitä sä nyt oikein puhut? Mun lukukausimaksut on ollut maksamatta jo puoli vuotta. Mähän sanoin viimeksi, että seuraavasta rästilaskusta mut heitetään pihalle. No kyllä tää jotenkin selviää. Sä oot varmaan päässyt matkasta. Ja susta tullut jo iso poika. Älä jaksa. Tuoda sun on mitään äidillistä tuolta esittää, kun et ole ikinä semmonen ollut. Miks et sä ilmoittanut etukäteen, että oot tulossa? Ei ollut aikaa. Käskettiin häipyä saman tien. Anteeks. Pyydetään isältä rahaa. Mun talous on ollut tosiaan vähän tiukilla tämän meidän avioeron takia. Ja sen takia sä asut tämmöisessä läävässä. No tää nyt on vaan väliaikaista. Karsee. Ja niin on toi sun kämppiskin. Jenni on ihan mukava ihminen. Missä mä sitä paitsi nukun? Hei, ootko Nikon kavereita? Kenen Nikon? Ai sä tapasitkin jo mun pojan. Tavallaan. Jenni, Miro, Miro, Jenni. Mulla onkin suurin piirtein samanikäinen poika. Se tulee kohta kotiin. Siistii. Miro on tullut just Englannista ja on vähän väsynyt. Okei. Tervetuloa. Kuka sä oot? Mitä sä teet mun koneella? Koeta saada tätä antiikkileluun toimii. Netti hyytyy joka 5 minuutti. Alasti käytä sitä. Hei, jos sä haluut, mä voin koettaa saada sleuunikone. Hei, lopeta nyt. Äiti! Äiti! Et sä ne vitsiä ymmärrä? No en. Tässä on mun poikani Miro. Miro viipyy täällä nyt jonkun aikaa. On täällä vähän ahdasta, mutta sopu sijaa antaa, eiks niin? Onpa mukavaa, kun ollaan koko perhe taas yhtä aikaa paikalla. Joo. Onko sulla joku loma? No niin, tavallaan. Salla, tuutko sanoa Mirolle moi? Totta kai. Sä oot siis Miro. Mä oon kuullut susta tosi paljon. Joo, niin mäkin susta. No, niin se sana kiirii. Ja sä oot ilmeisesti syypää siihen, että mun vanhemmat eros. No, en nyt ehkä syypää, mutta osasyyllinen. Tunnustan. Mutta ikään keitetä kahvit. Ja Isabella, kai säkin jäät. Miten on mahdollista, että koulumaksut on maksamatta monelta kuukaudelta? Ei puhuta siitä. Koska sitten? Jarkko, Isabella varmaan vähän nolottaa puhua sen rahapulasta mun puolella. Vai mitä? Älkää nyt jauhako. Maksatte ne laskut, mä päästään takapajulasta takaisin sivistyksen päälle. Numeroista päätellen sua kiinnostaa kaikki muu enemmän kuin sivistys. Ihan sama. Hei,
Ei nyt pilata mukavaa yhteistä hetkeä kinaamalla. Ottaako joku lisää? Oletpa hyvä. Isabella. Helppo ainakin ottaa toisen kupin, ettei se nukahda kesken illalla. Meillä on tänään vielä vaikka mitä puhuttavaa. Mikä koiran ruoka täällä haisee? Mikä sua oikein riivo? Koti-ikävä. Missä vaiheessa Mirosta on tullut tollanen? No ainahan se on ollut vähän omapäin. No tuonut ei ole kuin huonoa käytöstä. Mirolle oli aika järkytys lentää koulusta. Ne lukukausen maksut pitäisi tosiaan maksaa. Että pääsis poika muiden snobien luokse. Älä aloita. Se on hyvä koulu. Suomessa on parempia. Suomessa? Niin, mitä jos Miro jäisi kokonaan tänne? No eihän se nyt voi. Ai jaa. Etkö sä nimenomaan toivonut, että Miro voisi olla lähellä meitä molempia? Joo, mutta ei nyt koko aikaa. Vaan ehkä viikon vuodessa. Mihin sä nyt oikein pyrit? Kiinnostaako sua lapsesi hyvinvointi oikeasti pätkääkään? Älä yritä syöttää mulle tollaista huonoäitisyyllisyyttä. Ajattelisit sitten Miron parasta. Tai muuten mä alan uskoa Sallaa, kun se väittää, että sä muutit tänne vaan mun takia.